pohja siihen. Älkää kun katsele sen tämän vettä. Vettä on. On. Jaahas. Mitäs me sitten veritään? Onks täällä tänään räpin ystäviä? Ihan vähän vaan. Oi. Ouch. Paranoid ei oo vielä valmis biisi. Ois semmonen rap-biisi meiltä. Mutta se voi toimia aika hyvin, koska siinä on hieman erilainen klangi. Aika paljonkin. Kyseessä on The Choice Is Yours, meidän vanha biisi uudessa muotissa. Ehkä sen tällä joku arvaakin on, mikä se on, mutta
se on varmaan meidän tunnetuin biisi. Sitä on yksi tietty versio tuossa vetästeen, mutta nyt se originaali tuntuu olevan kyllä aika leikka myös tietyissä piireissä. Tietääkö joku, miten tää menee? Se on jotain tällaista. DCX kiittää. Kiitos. Muistakaa tsekata www.dcxmusic.com. Kiitos! Ottakaa iso käsi meidän äänimies Aki. Kiitos!